Moi, mä oon Kirsi ja tässä on mun tyttäreni Anna. Meidän perhe on uusi perhe. Kertoisit sä, Anna, että mitä se meidän perheen kohdalla tarkoittaa? No siis se on niinku sillä, että mun isoveljellä ja isosiskolla on niinku 2 kotia, mutta mulla ei oo. Okei. Joo. Ja uusperheitähän voi olla hyvin monenlaisia. Joo. Suomen Uusperheliitto on meidän perheelle tullut tutuksi. Kertoisitko sä, Anna, että miten? No me ollaan oltu silloin joskus 2018 Tanhuvaarassa. Siellä oli joku semmoinen juttu. Mikäs juttu se oli? Se oli se joku uusperheiden loma. Joo, se oli semmoinen tuettu loma. Muutama vuosi sitten me lähdettiin sitten sinne Pajulahteen. Niin, Pajulahdessa. Mitä me siellä tehtiin? No eikö sielläkin ollut semmoinen tuettu loma? Joo, mutta me ei oltu siellä ihan vaan pelkästään lomalaisina, vaan mä ja sun iskä oltiin siellä vetämässä sellaista Suomen Uusperheliiton voimaa vertaisuudesta perhelomaa. Ja oltiin myös seuraavanakin vuotena. Mitäs sä muistat niistä Pajulahden lomista, tai onko sulla jäänyt jotain kokemuksia ja ajatuksia ja muistoja, mitä sä voisit niistä ajoista muille jakaa? No siis silloin vuosi sitten kesällä mä sain sieltä yhden kaverin, joka oli meillä nyt tänä kesänä työssä ja jonka kanssa mä oon ollut yhteydessä. Ja on siellä ollut ihan hyvää ruokaa ja kivoja aktiviteetteja. Sen lisäksi, että me aikuiset saatiin viettää aikuisten keskinäistä aikaa, niin myös uusperheiden lapset pääsivät tutustumaan toisiinsa. Mitä muuta se supli tekee, kun järjestää niitä sitä rahoittamia uusperhelomia? No se tarjoaa tukea ja tietoa uusperheille, neuvonnan ja monipuolisen vertaistuen ja vapaaehtoistoiminnan kautta. Suplin toimintaa rahoittaa sosiaali- ja terveysministeriön yhteydessä toimiva valtionapuviranomainen STEA, eli sosiaali- ja terveysjärjestöjen avustuskeskus. Suplin tarkoitus ei ole tuottaa minkäänlaista voittoa, vaan nimenomaan mahdollistaa sellaista Supli on siis voittoa tavoittelematon kansalaisjärjestö. Muistaaksä silloin vuosi sitten syksyllä, kun sä olit siellä mun tädin luona yökyläilemässä Jyväskylässä viikonlopun ajan? Joo. Silloin me oltiin iskän kanssa sellaisella Suomen Uusperheliiton vapaaehtoisille tarkoitetussa vertaisohjaajien koulutusviikonlopussa. Siellä me Suplin toiminnanjohtaja Kirsi Heikinheimon kanssa pohdittiin, minkälaista vapaaehtoistyötä me voitaisiin Suplissa jatkossa mahdollisesti järjestää. Ja mä yhden toisen Kirsin kanssa aloin ideoimaan sellaista naisten viikonloppua, jonka oli tarkoitus toteutua nyt tämän vuoden lokakuun ensimmäisenä viikonloppuna. Ai, naisten viikonloppua. Mitä te siellä meinaatte tehdä ja missä se on? Joo, se on Hämeenlinnassa. Ja järven rannalla meillä olisi tarkoitus viettää ihan vaan semmoista lepposta, rauhallista mökkiviikonloppua. Ja olisi tarkoitus herkutella ja ulkoilla ja saunoa. Pääseehän siellä uimaankin saunan yhteydessä ja vaikka aamullakin, jos haluaa mennä pulahtaa. Ja viettää sellaista rentouttavaa viikonloppua sellaisessa porukassa, missä kaikilla muillakin on samanlainen tilanne kuin mullakin, että me ollaan kaikki uusperheellisiä naisia. Ja uusperheissähän arki saattaa välillä olla aika hektistä. Niin siksi me ajateltiin, että erityisesti uusperheelliset naiset voi kaivata semmoista hetkeä, että voisi pysähtyä ja ihan vaan olla yhden viikonlopun ajan ilman sellaista arjen
painetta ja mitä kaikkea säätämistä siihen monen lapsen perhearkeen voikaan kuulua, kun lapsilla on 2 kotia. Mä oon tässä kuluneella viikolla ollut yhteyksissä Suomen Uusperheliiton järjestösihteeriin ja saanut kuulla, että me tarvittaisiin vielä muutama osallistuja lisää, jotta se meidän naisten viikonloppu ylipäätään voisi onnistua. Ja näin ollen mä ajattelin, että Anna, kiva kun sä lähdit munkaan tekemään tätä videota, jotta me voitaisiin vaikka nyt tällä keinoin somessa vähän mainostaa sitä, että muutkin uusperheelliset naiset tietäisivät, että tällainen mahdollisuus voisi olla, että voisi päästä viettämään sellaista niin kuin rentouttavaa, rauhallista, ihanaa lomaa uusperheellisten naisten seurassa. Miten sinne viikonlopulle voi ilmoittautua? No, pitää mennä internettiin sellaiseen osoitteeseen kuin www.supli.fi/tapahtumat. Ja siellä tapahtumia selatessa alaspäin löytyy sitten uusperheellisten naisten rentouttava viikonloppu-niminen tapahtuma, joka tosiaan järjestetään Hämeenlinnassa lokakuun 1. viikonloppuna. Ja ilmoittautuminenhan päättyy tulevana perjantaina, joten tässä alkaa olla vähän kiirus. Se on 19.9. mennessä. Sieltä Suplin tapahtumasivuilta löytyy myös tarkemmin, että mitä se viikonloppu pitää sisällään, paljonko täysihoito kustantaa ja miten ilmoittaudutaan. Ja se, että mitä kaikkea on hyvä pakata mukaan. Mä ajattelin, että mä pakkaan sinne mukaan ainakin uimakamppeet ja sitten mä arvelin sinne viimeiseksi aamuksi leipoa jonkun tosi hyvän kakun. Toivottavasti tämän some-mainoksen avulla saatte sinne jotain ihmisiä tulemaan. Tai ainakin sen verran, että me saataisiin se toteutettua ylipäätään, koska me ollaan kuitenkin suunniteltu ja mietitty tätä vuodenpäivät ja olisi aika tylsää, jos tämä nyt jäisi toteutumatta. Toisaalta tämä on myös yksi osa mun sosionomi-ammattikorkeakouluopintoja, kun mulla on tällä hetkellä menossa sellainen kansalaisyhteiskunta- ja vaikuttamistyökurssi ja siihen liittyen sitten mulla on mahdollisuus järjestää sinne sen kurssin osalta niin kuin se mun työpanos.